Ja mukavaa perjantaita. Moi moi! Ja nyt sitten hymykissaa pitkästä aikaa. Mietin, että oltaisiko me valittu sitä kultatustassua, mutta nyt on sitten kissa tällä kertaa tämä. Ja kissamaisella meiningillä mennään tänään. Siellä olisi uutuuspeliä ja vähän vanhaakin tuttua. Joo. Tämä olisi varmaan... Raha on 81 euroa. Ja pienemmäksi. Mennään tuommoisella vauvemmalla, niin jää niihin uutuuspeleihin. Eikö sitten. Sinä pitää 50 senttiä? Oh. No niin, Jane ottaa ohjat. Kissakin nukahti, kun mä säädin tuota panosta niin pitkään. No niin, älä heti lähti. Miu, miu. Nyt. Ai, pahus. Oi, kun olisi tullut sydän tonne. Se olisi ollut aika nätti. Joo. Tuleeko tuosta pitkä tulee? Täytyy paljastaa, että Jane naurat käkätti niin että kuuluu tonne ties mihin asti, kun meikäläisen näille huonoille vitseille, mutta toisella kertaa hän ei naurata niin kauan. Tai paljon. Oi. Tuossa saman verran on edelleen nyt rahaa, että pyöritään näissä samoissa. Plus miinus nollassa. Se on kun täytyy pyrkiä pitämään nämä lähetykset semmoisena siisteinä. Mutta kyllä me voimasanoja oikeasti käytetään ja harrastetaan vitsailua, mutta koska YouTube. Niinpä. Ei voi ihan mitä vaan päästellä suustaan. Ei voi. Jätetään se muille sitten. Nyt se sitä kaipaisi, tulispa jotain sieltä. No sieltä tuli vihreä. Oi, voi, voi, voi. Mutta joo, ei kun se oli ton perhosen perässä tuolla ihan selvästi. Mutta sieltä tulee appelsiinit. Vai miksikä noita nyt sitten sanois. Ja noihän lätsähtää tuohon meneeks ne. Mm-hmm. Ei kun ne häviää siitä jo. Euro 60. Ai joo, katos. Tää ei lähtenyt. Joo, ja ollaan taas melkein siinä, mistä lähettiin. Noin. Ja siis kyllähän tässä niin kuin pelissä, niin sit kun noi kertoimet kasvaa, niin kyllähän se on ihan mukavasti menee. Mm-hmm. Tosiaan en tiedä tästä panoksesta, mutta kuitenkin tällä... Ja sit olihan tässä se megapotti. Sekin kyllähän me semmoinen... silloin saatiin useampi kymppi silloin kerran tästä. Reilu 200 tonnia kuitenkin olisi nyt tässä kuvaushetkellä se megapotti. Tykännyt, kun on lunta taas. Siis niin kuin ainakin etelämässä on lunta, että voi olla pohjoisessa lumet on ollut koko ajan, mutta etelässä jo vähän semmoisiin vappuisiin keleihin totuttiin. Minä haluan sen kevään. Joo. Mä tuossa pohdin, että tämä kevään viivästyminen helpottaa meikäläisen laiturirempaa, että tuossa laituria pitäisi vähän uusia, niin se on helpompaa kuin ei ole vielä sitten vesi siellä päässä. Sulla on sydän tossa. Niin kissakin meni jo nukkumaan, kun ei tästä tuu mitään. Oi voi. Tämmösiä pikkasia se nyt antelee. Siitä tulee sydämet. Vai oliks ne nyt jo ne sydämet tulee samalta? Ai niin, joo. Aina... Katson väärin.
Pitäisikö sitä panosta vähän nostaa? Tämä alkaa olla viimeiset hetket. Niin, jos sitä vähän nostaisi. Tadadaa. Sitä muutama eukan patilla ja... Joo. Miksi ne on noin tuimana, vaikka voittivat justiin? No siitä. Ai, olis tullut vihreän tuohon, ei voi. Tosta tulee. Hävis hyvin. Tosta ei taas tullut mitään. Eukan patilla tuli 20 sentin voitto. Tuolla on vähän reilu euro pelattu. Joo, olla. Tai siis 5 euroa. Niin. Niinhän mä sano. Joo. Siitä vaan sitten vielä yksi. Joo, kai sitä voi vielä yhden tosta noin. Meneekin pikkasen. Ei sen olisi kannattanut. Rajan alle, että vaihdetaan peliä. Sitten Yggdrasilin Pussy Cats. Tämä oli uutuus nyt veikkauksella. Tässä oli erilaisia bonukseja ja valdeja ja kaikkea mahdollista. Tuossa on tuommoinen pitkä ja pätkä tuossa noin. Ja tuossahan se näkyy tuo yksi bonusmalli. Siinä on kehällä tuommoisia hassuja juttuja. Ja tässä ei ollut bonuksen ostomahdollisuutta, että tuolla muualla se on, mutta veikkauksella ei. Mutta otetaan kultainen panos käyttöön kuitenkin. Katsotaan toi käteispanos semmoiseksi. Mä en tiedä kuinka se... Tosta kun se menee... 60 senttiä, eikö se ihan semmoinen? Joo. Eli se kasvattaa tuota bonuspelin mahdollisuutta. Ja täällä on joku mittari täällä sivussa, tassu. Tassumittari. Mä pistelen pyörimään tästä näitä ja siellä olisi kalaa ja kinkkuateriaa tulossa. Ja tuolla sitten sanottiin netissä, että tässä on sitten niinku volatility high. Että... No niin, nyt se tuli. Tuli se. Ja tulee dresspinnit tähän nyt sitten. Ja oho, tulispa vielä kolmaskin. Kolmannella. Joo, näköjään. Tähänkö tää väättyy? Sitten joutuu painamaan. Et kaipa tää on sitten, että harvoin voittaa, mutta sitten kun voittaa, niin voittaa. Ihan. Jees, tuolla oli tommosella, joo. Että onks tää nyt tämmönen kissojen game show sitten tässä niin. Yleisö tuolla taputtaa. Ehkä. Ja kulkuset on hyvän näköiset. Mulle tuli mieleen joulunissa. Mulla tulee ihan se noista kulkusista se toi Fire Jokerin se kissaversio, mikä sen nimi oli. Niin tota siinä oli jotain semmosia symboleita. Oho! Aha, annapa nyt. No nyt on vielä chance. Lucha, lucha, lucha. Kissa. Hassu tää pimpelointi tässä. Niin on. No sieltä tuli Jiita ainakin. Janetauluun. Oh. Ilmeisesti tämä kilikellokin on joku hyvä symboli, kun se kilisee tuollain tullessaan. Olisiko se paras? Niin se voi olla. Pistin ääntä kovemmalle, niin mä vasta sitten kuulin, että se kilisee. Nyt tulee vähän tyhjää liikaa. Oh.
Joo, mä olin jo alkuun, että antaahan tää ihan hyvin. Nyt tulee kalaa. Nyt. Oho. Hyvä. Bonuksen metsästys jatkuu. Joo. No niin. Valdia taulu. Valdia. Ei. Pitäisikö sä vaihtaa sitä peliä, kun tää ei oikein lähe? No pistä nyt muutama vielä tätä. Joo. Se ei kiusottele. Ei. Mä luulen, että en mä tästä enää montaa. Mut varmaan täytyisi vaihtaa peliä, muuten budjetti. Yhden vielä. Ai joo. Okei. Ehkä me kokeillaan sitten vielä jotain kissapeliä. Joo. Jaha. Valot syttyy, ilta pimenee. Tuttu ja turvallinen lakineko. Joo. Tää on semmonen meidän suosikki. Tähän, no niin. Mikäs panoksella meinaat vetää? Jos pistää vähän pienemmälle. Joo, tässä ei ollut mitään golden bettiä. Ai niin, tää on näin. Pistään tällä, kun tää on. Joo, pyöritellään siitä. Heti sieltä. Tää on niin kauhean imuri tää peli. Joo, että on kyllä, mutta niin ihana sellainen. Nyt on veikkaus ollut vähän hiljaisemmalla tuulella meille, että nyt. Toivottavasti vähän niin kuin saadaan back to backia. Tästä pelistä ei ole kyllä koskaan tullut back to backia, tämä on kyllä ollut toiseen suuntaan. Niin, no se on vähän sillä lailla, mutta matkaisin pidemmään tänne Brisbane, kun on tää. Kato, nyt on ihan varma voitto eteen tuohon noin. Mm-hmm. Hyvä. Ja ihan tuollaisella niinku premium-symbolilla. Mm-hmm. Ai. Onkohan siis keltaista sitten, kun toivotaan? Ei. Oho. Vihreä. Tai noi. Frisbinnikissat. Nekin olisi ollut joo semmonen siihen. Sä ei kertaakaan päästänyt meitä vielä sinne. Eihän. On se päästänyt. Kyllä. Onko se kerran? On päästänyt. Mä muistelin, että se on aina jäänyt niinku. Mun mielestä se silloin päästä. Se panos ei ollut kyllä mistään kotoisin meillä silloin. Oi. How typical. Niinpä. Nää nyt kaikki pelit ollut tämmöset, kun ei, se joo antaa alkuun. Ja joo, ja sitten hyytyy. No nyt te vois se Wilde tulla edes siihen. No, se tulee punainen. Niin. Nyt tulee sekalainen sakki. Saako yhden kerran painaa? No pistä vielä yksi sitten. Taas näitä ei olisi kannattaa. Ei olisi kannattaa. Joo, ei tämmöset pelit tänään ja mitä pidit peleistä? Ootko itse pelannut? Ja ei kai tässä sitten voi muuta sanoa kuin, että kissat vai koirat? Joo. Kokeillaan ensi keskiviikkona niitä arpoja, jos vaikka lykästäisiin. Ja viikon päästä perjantaina sitten taas joku muut pelit. Katsotaan, uudet, jos olisi silloin vähän parempi tuuri. Uudet kujeet, jos vaikka koirapelejä välillä. Niin. Toivoa saa, jos on jotain. Joo, mielessä. Joo, jos se sopii silleen niin kuin meidän tota noin niin repertuaariin, niin otetaan ehdottomasti ehdotuksia vastaan. Mm. Ei muuta kuin mukavaa viikonloppua. Oikein hyvää viikonloppua. Moi. Nautiskelkaa. Moi.